Kiitos. Kiitos kaikille kommenttipuheenvuoron esittäjille. Hyvin yksimielistä porukkaa siitä, että tässä on hienoa työtä tehty. Seuraavaksi meillä on paneelikeskustelu ja pyytäisinkin nyt panelisteja tulemaan tänne estraadille kanssani. Eli tarkoituksena on ottaa seuraava askel vähän konkreettisempaan suuntaan. Tämä Luodin viestintähanke järjesti tammikuussa 5 tällaista teemapäivää, jotka kokosivat yhteen eri luonnonvaraosaajia ja päättäjiä perehtymään näihin luonnonvarakysymyksiin. Ja näiden teemapäivien työpajoissa toteutettiin konkreettisia hankeesityksiä tämän kansallisen luonnonvarastrategian tueksi. Ne ovat kaikki luettavissa siellä Luodin verkkosivulla, mutta nyt tässä seuraavassa paneelikeskustelussa on tarkoitus käsitellä yhtä näistä hankeehdotuksista vähän tarkemmin. Tämän ehdotuksen nimi on Luonnosta palveluksi kylähanke. Ja tässä mun vieressä istuu Erkki Kauhanen, joka oli täällä teemapäivillä kehittelemässä tätä hankeideaa. Eli hän on yksi näistä hankeidean isistä. Hän on viestintäpäällikkö Metsäntutkimuslaitokselta. Ja kohta pyydän Erkkiä esittelemään meille tämän hankeehdotuksen ja sitten panelistit keskustelevat ja pohtivat sitä, että onko tällä hankkeella elämää, voiko sitä toteuttaa ja miten voisi toteuttaa. Eli meillä on täällä paneelissa mukana täältä teistä katsottuna vasemmalla johtaja Juha Ruippo MTK:sta. Tutkimusjohtaja Paula Horne Pellervon taloudellisesta tutkimuslaitoksesta PTT:stä ja tutkija Juha Hiedanpää Riista- ja kalatalouden tutkimuslaitoksesta. Eli Erkki, mä annan sulle aluksi puheenvuoron, jossa voit vähän kertoa, että mistä on kyse. Kiitoksia. Arvoisa seminaariväki, kun mä sain tämän toimeksiannon tulla tänne puhumaan tästä, mä tulkitsin sen sillä tavalla, että tämä hanke, mitä me tässä seminaarissa kehittelimme, tämä ei ole mitenkään erityisen poikkeuksellinen tai ansiokas tai niin kuin siinä mielessä esille nostettava, vaan pikemminkin niin, että tämä on tietynlainen tervehdys siitä strategiaprosessin vaiheesta, jossa aika iso joukko erilaisia asiantuntijoita eri organisaatioista toi ideoitaan tähän, jonka kautta tämä hankkeen vetäjäjoukko ovelasti sitoi valtavan määrän ihmisiä tähän prosessiin, mahdollisesti pidemmälläkin aikajänteellä. Mä nyt lyhyesti luen tästä itse asiassa tämän hankkeen yhdestä paperista lyhyesti tämän hankkeen joitakin pohja-ajatuksia, ja sitten esitän pari ajatusta siihen liittyen, ja jätän sitten vapautan sitten nämä muut panelistit raatelemaan sitä esitystä. Niin kuin mä arvaan, tässä voi hyvinkin käydä. Siis tämä on nimeltään Luonnosta palveluksi kylähanke. Sitä luonnehdittiin näin, että se on tutkimus-, kehittämis- ja viestintähanke, joka kartoittaa ja arvioi yhden kyläkunnan alueella olevat ekosysteemipalvelut ja pyrkii kehittämään niiden pohjalta taloudellista toimintaa. Tässä siis tuodaan esiin tämmöinen ekosysteemipalvelun käsite. Mä palaan siihen hetken kuluttua, mitä se tarkoittaa, vaikka varmasti kaikki sen tietävät, mutta ehkä niin kuin itseni takia. No, tarkoitus olisi tässä hankkeessa selkiyttää ekosysteemipalvelujen käsitettä. Sehän on sellainen käsite, joka on muutaman viime vuoden aikana noussut hyvin voimakkaasti esille, ja josta on valtavan monta erilaista tulkintaa, ja on ihmisiä, jotka suorastaan kysyvät, että onko se pelkkä ruoto, jonka ympärillä on lihaa lainkaan, onko se käyttökelpoinen käsite. Ja mä kuvittelisin, että tämä hanke voisi olla sellainen prosessi, jonka kautta tämä käsite löytää konkreettista sisältöä. No, tarkoitus olisi edelleenkin tuottaa semmoinen toimintamalli, jonka avulla tämmöisiä ekosysteemipalveluita voidaan kartoittaa vastaavanlaisissa tilanteissa tai muihin tarkoituksiin ja selvittää sitten näitä taloudellisia ja muita arvoja, mitä tähän ekosysteemipalveluihin tässä
kylä- tai muussa valittavassa kontekstissa liittyy, ja sitten myöskin innovoivasti pohtia sitä. Tietysti kaikki tämä tapahtuu vuorovaikutteisesti sen paikallisen väestön kanssa, ja voi sanoa, että sen täytyy tapahtua väestön ehdoilla, jotta se voisi millään tavalla onnistua. Niin koitetaan sitten mahdollisesti löytää jotain uusia tapoja, ehkä synnyttää taloudellisia arvoja joko näiden aiemmin tunnistettujen ekosysteemipalveluiden ympärille tai sitten niiden, jotka tullaan myöhemmin ehkä sen prosessin aikana tunnistamaan. Sitten tässä on vielä tämä sosiaalisten innovaatioiden viestintähanke, jossa toisaalta tutkitaan sosiaalisten innovaatioiden raportointia ja elämää mediassa ja toisaalta sitten ehkä kehitetään tapoja, millä sosiaalisia innovaatioita voi edistää. Mä luulen, että näihin kaikkiin teemoihin palataan myöhemmin, mutta ehkä tuosta ekosysteemipalvelun käsitteestä lyhyesti. Siis mikä on ekosysteemipalvelu ja miten se liittyy tähän luonnonvarat-strategiaan? No se tietenkin liittyy sillä tavalla, että me kaikki tiedämme tässä salissa, että kestävä talous, sen täytyy perustua kestävään luonnonvarojen käyttöön, piste. Ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. No sitten kysytään, mitä ne luonnonvarat oikeastaan on. Voi sanoa näin, että uudistuvat luonnonvarat, niin ne on ekosysteemipalvelujen tuotteita. Hyvin karkeasti näin voi sanoa. Kaikki tuota ekosysteemipalvelut tuottaa jotain luonnonvaraa, ja toisaalta kaikki uudistuvat luonnonvarat ovat jonkun ekosysteemipalvelun tuote. Näin nämä käsitteet tavallaan määrittelee toisensa. Ja tuossa hankkeen yhtenä ajatuksena oli lähteä kartoittamaan näitä ekosysteemipalveluita. Se voi tuntua hassulta, että mitäs kartoittamista siellä on. Että ihminen on asunut kylässä koko ikänsä, kyllä se tietää, mitä siellä luonnossa tapahtuu, mitä resursseja siellä on, mutta asiahan tietysti ei ole tällä tavalla, koska itse luonnonvaran käsite on tietyllä tavalla aika monimutkainen. Sellainen, jos sitä lähtee oikein tarkkaan miettimään, se melkein saattaa hämärtyä näkyvistä. Luonnonvara sellaisessakin tapauksessa, sanotaan, että me ollaan kaikki yksimielisiä siitä, että esimerkiksi puuvaranto on luonnonvara. Se tuntuu tavattoman konkreettiselta asialta, mutta tosiasiassa myöskin puuvaranto luonnonvarana, se on tietyllä tavalla sosiaalinen konstruktio. Eli me nähdään puuvaranto luonnonvarana ainoastaan siksi, että meillä on valmiita käyttöjä tälle puuvarannolle. Jos meillä on jotain sellaista ekosysteemin tuottamaa, jolle meillä ei ole valmista käyttöä, niin me emme ymmärrä sitä resurssiksi. Sanotaan esimerkiksi rannalla olevat kuivat valkoiset simpukan kuoret. Meistä kukaan ei miellä, että se on jonkunlainen luonnonvara tai resurssi. Kuitenkin on ollut sellaisia yhteisöjä, ja on edelleenkin sellaisia yhteisöjä, joissa valkoiset kuivat simpukan kuoret merkitsee huomattavaa tämmöistä luonnonvararesurssia. Siihen liittyy huomattavia taloudellisia arvoja. Tai sitten, jos mä otan esimerkin metsän tutkimuslaitoksen puolelta, meillä tänään julkistettiin sellainen tiedote siitä, miten kontukimalaisen pölyttämisen ansiosta tietyillä metsäalueilla mustikan sato nousi 12-kertaiseksi. Eli niillä alueilla, joissa me pöntötimme kontukimalaista, niin mustikan hehtaarisato saattoi olla melkein 180 kiloa, kun viime vuonna normaalisti, siis olisi pikkusen heikohko sato, se oli 14 kiloa. Nyt tässähän on ihan selkeästi tämmöinen tilanne, että meillä on tämmöinen resurssi, itse asiassa luonnonvara, kontukimalainen tai pölytystoiminta, jota ei välttämättä tiedosta luonnonvaraksi, jollei silmät tietyllä tavalla avaudu tälle. Ja tietysti kun kansainvälisessä globaalissa maailmassa ollaan, niin saattaa hyvinkin olla, että meillä on semmoisia luonnonvaroja, semmoisia ekosysteemipalveluita, joita meillä on jossakin alueella, mutta sitä ei perinteisesti ole missään vaiheessa mielletty sellaisessa, koska meillä ei ole sitä kysyntää, mutta me ehkä voimme löytää sitten kysyntää vaikkapa nyt tämmöisen projektin kautta. Ehkä tämä saatesanoksi tässä ja antaisin puheenvuoron muille. Joo, kiitos. Pyytäisin sitten ihan lyhyesti kaikilta teiltä kolmelta kommentit, että saatte ihan kokonaisuutta kommentoida tai jotain osa-aluetta. Aloitatko sinä, Juha? Joo, tässä varmaan hyvä aloittaa tuosta viestinnän ongelmasta. Ymmärrän hyvin, että viestintäpäällikkö on pistetty kertomaan, että mikä projektin nimi on siinä mielessä, että kyllä meillä on erittäin iso työ, kun me puhutaan
ekosysteemipalveluista ja viedä sitä sitten lähelle ihmistä, kun me tiedetään, että kuitenkin ne ihmiset siellä paikallisesti, on se sitten tämä kylähanke tai mikä tahansa, niin ne on ne, jotka sen toteuttaa. Ja se, että millä me saadaan vietyä se kirjoituspöydän makuinen tai hyvin tämmöiseen tummaa pukuun ja vähän tummempaa kravattiin sopiva keskusteluyhteys tavallaan siihen, että mitä ne ihmiset tekee, niin siinä varmasti on se juttu. Yksi toinen kysymys on se, että mikä ne luonnonvarat on. Me ollaan tietysti omassa organisaatiossa mietitty pikkusen strategiatyötä kanssa ja tavallaan mielellään siihen luonnonvaroihin lisätään se osaaminen ja ihmiset ja se infra, mikä maaseudulla on. Tässä pikkusen oli jossakin kohtaa särähti korvaa, että luonnonvarat on maaseudulla ja osaaminen on jossakin muualla. Kyllä mä ymmärrän, että se on niin kuin, se osaaminen on myös siinä hyödyntämisessä ja tavallaan sen puolen kehittämisessä. Meillä on paljon töitä. Ja tavallaan kun lähdetään kehittämään tämmöistä juttua, niin mun mielestäni hyvä termi oli aikanaan, kun Sykkeen ihmisten kanssa puhuttiin järvitalkkarista, että tavallaan hoitaa sitä yhteisöä ja tavallaan sitoo ne ihmiset, jotka on sen järven ympärillä tekemään sen järven eteen asioita. Tarvitaan ekosysteemitalkkari tai luonnonvarastrategiatalkkari. Ehkä se on se koordinaatioelin, jota tässä on peräänkuulutettu. Kiitos, Paula. Ole hyvä. Kiitoksia. Sinänsä tämä hanke kuulostaa hyvältä useistakin syistä. Se on selvä. Luonnonvarojen hallinnassa meidän maanomistusoloista johtuen on tietenkin erittäin tärkeää, että on yhteistyötä. Meillä on paljon yksityistä maanomistusta ja jos metsäpuolelta ajatellaan, niin sekä metsätalouden kannalta että myöskin ekologisten arvojen kannalta on hyvä, jos yhteistyötä saadaan nykyisestä vielä laajennettua ja parannettua. Se on ehdoton edellytys tietenkin tämän tyyppisen hankkeen onnistumiselle, ja se oli tärkeää, että nimenomaan tämä kylätaso tuotiin tässä esille, eli mahdollisimman paikalliselle tasolle vietäisiin nämä hankkeet. Ei niin ehkä, että kyläläiselle kerrottaisiin tästä hankkeesta, vaan hanke olisi nimenomaan kylätasolta lähtösi. Tämän tyyppisestä toiminnasta on toki Suomessa paljon hyviä esimerkkejä. Esimerkiksi Metsähallituksella on erilaista hyvin lähelle ekosysteemi lähestymistapaa tai ekosysteemipalveluita huomioon ottavaa metsien hoitoa. Myös yksityismetsissä on esimerkiksi luonnonhoitohankkeita tehty jo pitkään, ja nyt tietenkin Metso sekä ykkösvaiheessa että kakkosvaiheessa nämä yhteistoimintaverkostot ja luonnonhoitoalueet edustaa aika tavalla tämmöistä laajempaa katsontakantaa luonnonvarojen hallinnassa, jossa taloudellinen toiminta ja... Avaatko vielä, mikä on Metso? Se ei välttämättä ole kaikille kuitenkaan selvä. Tosiaan. Eli metsien monimuotoisuuden turvaamisen toimintaohjelma, joka 2003 Sirkka Hautojärven valmistelutyöryhmän esityksestä valtioneuvoston päätöksellä aloitettiin, 2007 arvioitiin tai valmisteltiin toinen jakso arvioinnin päätteeksi, ja edelleen tämänkin työryhmän puheenjohtajana Sirkka Hautojärven valmistelutyöryhmän esityksen perusteella aloitettiin sitten Metson toinen vaihe, joka kestää vuoteen 2016. Eli Metsossa nimenomaan tarkastellaan metsien monimuotoisuuden säilyttämistä hyvin laajalta näkökulmalta, ja esimerkiksi näissä yhteistoimintahankkeissa pyritään tavoittamaan niin yksityisten maanomistajien kuin muidenkin maanomistajien tämmöinen kokonaisvaltainen näkemys ekosysteemihallinnasta. Eli hyviä esimerkkejä löytyy, mutta niin kuin Metson arvioinnissakin tuli esille, niin nämä paikalliset mallit ei ole välttämättä siirrettävissä alueelta toiselle. Se vaatii usein, kun se lähtee aidosti kylätasolta tai paikalliselta tasolta,
niin se vaatii tietyt edellytykset, mitkä siellä paikalla pitää olla, jotta tästä hankkeesta tulisi toimiva hanke, eikä pelkkä projekti, joka on sen 3-5 vuotta toiminnassa, vaan sen tosissaan, niin kuin aikaisemmin tässä esitettiin, niin sen pitää muuttua ajatusmalliksi, toimintatavaksi tästä projektitasolta. Kiitos. Erkillä oli vielä kommentti tähän Paulan puheenvuoroon. Näin varmasti jonkun Paula sanoi, mutta tämä siirrettävyys, niin se on tietenkin semmoinen asia, että se on taitolaji. Meillähän on, minusta hyvä esimerkki on tämä Metsäntutkimuslaitoksen ja monien muiden toimijoiden yhdessä tekemä Kolin alueen paikallinen metsäsuunnitelma, joka tehtiin sellaisella tavalla, nimenomaan ottaen huomioon sen pyrkimyksen, että tästä tulisi tämmöinen siirrettävä malli, jossa siis asiantuntijapuolen ja sitten tämän paikallisen väestön sanotaanko yhteistoiminta olisi mahdollisimman hedelmällistä ja saumatonta. Ja mä itse kuvittelisin näin, että se oli aika onnistunut. Ei se varmasti täydellinen ole, mutta se oli aika onnistunut ja mä uskoisin, että se olisi aika siirrettävä. Ja tämmöisiä toki voidaan, semmoiseen voidaan tähdätä. Juha, sitten annan sinulle puheenvuoron kommentoida tätä Erkin alkuperäistä esitystä. No kiitos, ja tässä samalla tulee kommentoitua sitten näitä kahta puheenvuoroa. Niin mun mielestäni hankeidea on kerrassaan erinomainen. Siis että tosiaan ikään kuin kylätasolta lähdetään ideoimaan ja lähdetään viemään ekosysteemiajattelua ylöspäin, mikä on tavallaan tavatonta. Ja mun taustastani, mihin Paula tuossa hiukan viittasi, siihen maailmaan, niin on luonnonarvokaupan tutkimus. Eli mä olen ollut Satakunnassa pitkään ja siellä tutkinut luonnonarvokaupan syntyä, joka on yksi näistä Metson kokeiluhankkeista, joka just paikallisesta innovatiivisesta toiminnasta syntyi. Ja sitten me ollaan siirretty ehkä hiukan erilaisena sapluunana sitten näihin muihin Metson kokeiluhankkeisiin ja nyt elää omaa elämäänsä. Mutta just niin kuin tähän innovaatioon tai siihen keksintöön, jos puhutaan siitä innovaatiota edeltäneestä vaiheesta, niin siihen keksinnön syntymiseen, niin siinä mä itse asiassa olen niin kuin tutkimuksissani huomannut, että niin sanottu sosiaalinen yrittäjyys, ei niinkään yrittäjyys, vaan sosiaalinen yrittäjyys on tuossa kohtaa ollut erittäin olennaista, että on syntynyt sellainen toimijaverkosto, joka on alkanut tekemään työtä ikään kuin sellaisen vähän yleisemmän hyvän eteen. Että ei nyt pelkästään ole ajateltu sitä taloutta, vaikka niin kuin esimerkiksi luonnonarvokaupan kohdalla se oli nimenomaan se, että otetaan ekosysteemipalvelu irti luonnosta ja tuotteistetaan se. Eli siinä oli ihan siis tällainen talousteoreettisestikin syvältä luotava ajatus taustalla, missä sitten onnistuttiin kohtuullisen hyvin. Mutta nimenomaan niin kuin tällaisessa kylähankkeessakin olisi nimenomaan se lähtökohtainen ajatus, olisi tämä sosiaalinen yrittäjyys tai sitten kollektiivinen yrittäjyys, koska tässä nimenomaan nyt kun kyläyhteisö ja siinä mielessä koko kyläyhteisön pitäisi olla luomassa edellytyksiä tällaiselle hankkeelle. Ja niin kuin ekosysteemipalveluissa on monenlaisia haasteita niiden tunnistamisessa ja niiden tuotteistamisessa, jotta joku pölytyspalvelu pystytään tuotteistamaan, niin pitäisi se palvelu tunnistaa ja sille palvelulle pitäisi keksiä omistaja. Kuka esimerkiksi omistaa tämän palvelun. Ja sen jälkeen voidaan alkaa viemään asiaa ikään kuin tällainen niin kuin taloudellisessa mielessä eteenpäin. Tai toki on tietysti ennenpäinkin, mutta siinä kohtaa ollaan jo tuotteistettu tämä palvelu. Näin. Eli ehkä tämä nyt tässä kohtaa. Kiitos. Nyt kun mainitsit sanan omistaja, niin MTK:n edustaja heti pyysi puheenvuoroa. Ole hyvä, Juha. Ja tuossa ehkä se kysymys oli mitä mietit, niin tämä prosessin omistajuus se on yksi kysymys, ja sitten toisaalta, että mistä puhutaan, kun puhutaan jokamiehen oikeuksista, tai mihin ne rajoittuu, ja mitä kautta siihen tullaan. Ja tavallaan jokamiehen oikeuksia tietysti rajoitetaan vasta oikeastaan lainsäädännöllä, sit kun mennään rikoslain puolelle, että tavallaan siinä on iso alue, joka on niin kuin yhteiskunnan tai ihmisten käsityksissä, että mikä on jokamiehen oikeutta ja ei, ja rajoittaako tämä juttu jollakin tavalla sitä. Mutta se, mitä mä mietisin omistajuudessa, on se, että jos, kun käytin sitä termiä järvitalkkari tuossa aikaisemmin, niin tavallaan, että kyllä mä haluan ajatella sitä niin, että sen järven ympärillä olevat ihmiset, sen vesialueen omistajat, on keskeisessä asemassa siinä, jos lähdetään tekemään jotakin. Jos ei niitä saada sidottua sitä kyläyhteisöä siihen mukaan, niin kyllä me ollaan aika niin kuin sanotaan, että työllistetään projektityöntekijöitä ja sen jälkeen todetaan, että projekti on valmis.
Eli siinä mielessä, millä saadaan se yhteisö liikkeelle, se on aivan kynnyskysymys, kun tässä päästään eteenpäin. Ja siinä mielessä siihen alkutiedotukseen, osaamiseen, ymmärtämisen lisäämiseen pitää niin kuin heti ensimmäisessä vaiheessa tehdä todella paljon töitä. Ja sitten sitoo ne toimijat sieltä siihen kenttään mukaan. Mutta sitten se prosessiomistajuuteen yksi näkökulma siinä tarkkarikysymyksessäkin tuli selkeästi esille, että täytyy olla joku välittäjä. Organisaatio, joka miettii sitä, että onko jollekin tästä taloudellista hyötyä tai onko yhteiskunnalle tästä taloudellista hyötyä ja miten se prosessi tai hoidetaan, että ostaja ja myyjä kohtaa toisensa. Ja siinä mielessä tarvitaan aika paljon myös valmistelua, että miten tämä osuus tässä tuotteessa, kun tuotteessa mietitään. Ennen seuraavaa puheenvuoroa haluaisin esittää tämmöisen jatkoajatuksen tähän. Eli sinä pitkäsen aloit puhua jo näistä vastuutahoista, mutta mitkä voisi olla sitten näitä kopinottajia, niin kuin Sirkka Hautajärvi heitä kuvasi, eli vastuullisia tahoja tässä hankkeessa. Paula, sä pystyt puheenvuoroon. Joo, itse asiassa tuohon äskeiseen puheenvuoroon, mutta vähän sivua nyt jo tätä seuraavaa kysymystä. Eli biodiversiteettisopimuksessakin oli nämä kolme peruspalikkaa periaatteessa: luonnonvarojen tai ekosysteemipalveluiden suojelu, kestävä käyttö ja niistä tulevien hyötyjen jakaantuminen. Mm-hmm. Ja tässä jakaantumisasiassa tulee nimenomaan kysymykseen tämä omistusoikeudet. Ja siinä ei ole pelkästään hyötyjen jakaantuminen, vaan myöskin kustannusten jakaantuminen. Ja vaikkapa tässä strategiatyössä ei niinkään vielä ohjauskeinoihin puututtu, niin ohjauskeinojen suunnittelun kannalta tämä omistusoikeudet on aivan merkittävässä asemassa. Aika monet näistä tosissaan on aika vaikeasti määriteltävissä, kuten esimerkiksi pölyttämisen prosessin omistaminen, mutta tietyllä tavalla tämä ohjaaminen ja sen palvelun tuottaminen vaatii ohjausta, joka välttämättä vaatii myöskin sen omistusoikeuden määrittelyä. Kiitos, Juha. Osapuolten tai päävastuutahojen kartoittamiseksi, niin siihen melkeinpä toimii sama lääke kuin sen koko idean synnyttämiseen. Eli että tässä pitäisi oikeasti olla jonkinlainen ideakilpailu, jossa suomalaiset kyläkunnat saisi aktivoitua, aktiiviset henkilöt voisivat aktivoitua ja miettiä, että olisiko meillä resursseja tällaiseen hankkeeseen. Ja sitten sitä kautta, kun hyviä ideoita tulee, tai tulee minkälaisia ideoita tahansa, niin myös sitä kautta sitten, että koskien sitä, minkälainen idea on kyseessä, niin automaattisesti myös sieltä alkaa kummuta sitten väistämättä ideoita siitä, kuka voi olla vastuutahossa tai vastuussa. Oliko siellä Luodin teemapäivällä tarkempaa ajatusta näistä vastuutahoista? Kyllähän siellä tietysti puhuttiin niistä, ja meille jäi semmoinen tunne tästä, että jos vaan rahoitusta tämmöiselle hankkeelle löytyy, niin ei tämän toteuttajien löytämisessä mikään ongelma ole. Itse asiassa nyt sen Luodin teemapäivän jälkeen, kun mä oon ohimennen heittänyt tuota ajatusta eri suuntiin, niin aika monen tutkimuslaitoksen ja yliopiston laitoksen taholta niin on ihan selvästi sanottu, että meillä olisi kiinnostusta tämmöiseen hankkeeseen ilman muuta. Mutta mä ottaisin esille toisen asian. Sä tuossa äsken puhuit semmoista sosiaalista yrittäjyydestä ja semmoista hyvää, että nostit sen esiin. Sosiaalinen yrittäjyys on aika usein, totta kai siinä on bisnesinnovaatiota, siinä voi olla mukana, mutta aika usein siinä on sosiaalisia innovaatioita, eli siinä on uusia yhteisöllisiä toimintatapoja mukana. Ja olen eri yhteyksissä koittanut nostaa esiin, teenpä se nyt tässäkin, sellaisen ajatuksen, että meiltä puuttuu Suomesta tämmöisten sosiaalisten innovaatioiden tukijärjestelmä. Meillä on olemassa esimerkiksi teknisten ja jopa bisnesinnovaatioiden tukijärjestelmiä sillä tavalla, että jos sulla on hyvä idea, joka on realistinen ja vähänkään osaat yhteiskunnan koneistossa liikkua, niin kyllä sä löydät sillä sitten tukea. Mutta sitten tämmöinen ruohonjuuritasolta usein nouseva sosiaalinen innovaatio, niin semmoisille ei ole tukijärjestelmiä, ja se on kyllä aika huono. Mä kuvittelisin, että tämmöisessä ekotaloudessa, mitä tässä nyt etsitään, tämmöistä luonnonvaratalouttaa, ekosysteemipalvelutietoista taloutta, ja sen täytyy aivan väistämättä olla aika lailla down up tyyppinen. Eli me ei ole tässä etsimässä uusia nokioita välttämättä, vaan pikemminkin semmoisia pieniä puroja, jotka sitten yhdistyy
ylöspäin. Ja koska niissä usein on tämmöinen sosiaalisen innovaation ulottuvuus, niin me tarvittaisiin aivan välttämättä semmoisia sosiaalisten innovaatioiden tukijärjestelmiä. Ja silloin kun sellaista puhutaan, menemättä tämmöisiin mahdollisiin ratkaisuihin, niin puhutaan paljon pienemmistä rahoista kuin esimerkiksi teknologiapuolella liikkuu. Että joku teknologiapuolella joku 100 000 ei ole paljon mitään. Oikeastaan se ei ole juuri mitään. Sille ei saa aikaan paljon mitään, mutta 100 000 tai jopa 10 000 voi tällä sosiaalisten innovaatioiden puolella saada aikaan usein ihmeitä. Meillä on siitä maailmassa aika hienoja näyttöjä. Nyt mä vähän herättelen yleisöä välillä, eli jos teille nousee kysymyksiä, niin voidaan ottaa niitäkin. Eli voitte miettiä niitä hetken. Paula on pyytänyt puheenvuoroa. Ja näiden sosiaalisten innovaatioiden tukijärjestelmiä, niin palaisin siihen, että pitäisi päästä siitä projektitasolta toimintatapojen muutokseen, eli pelkästään projektihenkilökunnan palkkaaminen ei riitä, vaan ne paikalliset ihmiset on, se on oltava heistä lähtöisin ja heidän haluttava se muutos, muuten se ei muutu toimintatavaksi. Ja nyt mä palaan siihen Metsoon vielä, että mä näkisin, että nämä yhteistoimintaverkostot, joihin on haku nyt ensi kuukauden alkuun mennessä, niin ne antaa aika mainion esimerkin ehkä muuhunkin luonnonvarayhteistoimintaan, että minkälaisia hankkeita paikallistasolta lähtee, kuka niistä ottaa vastuuta, kuka on se luonteva vastuutaso, kun päästään esimerkiksi evaluointitasolle taas joidenkin vuosien päästä näissä yhteistoimintahankkeissa. Ja nämä vastuutahot, niin tietenkin nämä paikallistasot tarvitsevat varmasti sen asiantuntijaosaamisen myöskin näiltä luonnonvaraorganisaatioilta, mitä meillä on nyt tai mitä tulee olemaan tulevaisuudessa. Mä annan Juha sulle puheenvuoron, että haluaisit kommentoida tätä. No itse asiassa, jos sä haluat jatkaa tästä, niin voit, oliko sä pyytämässä puheenvuoroa? Koska mulla asian siirtyy ekosysteemipalveluihin taas, että tästä sosiaalisen innovaatioon. Haluaisitko sinä kommentoida tätä edellä sanottua? Joo, siinä mielessä, että toi oli älyttömän tärkeä juttu sinällään, niin kun tuottaa se, sitoo ne ihmiset tekemään sitä asiaa kylätasolla tai paikallistasolla, miksi sitä sitten sanotaan. Ja tavallaan mekin ollaan monennäköistä asiaa kokeiltu jossa on ulkoapäin tehty asioita ja vähän yritetty sisältäpäin tehdä asioita, niin kyllähän se keskeisin kysymys on, että millä ruokitaan, kuin pienellä rahalla pystytään ruokkimaan sitä sisäistä yhteisöllisyyttä, niin se johtaa sitten tavallaan hankkeeseen. Yksi esimerkki meillä on tällä hetkellä menemällä tämmöinen kylämatkailuhanke, jossa mietitään, että miten se kylä matkailukohteena voi toimia ja tavallaan sitä kautta lähteä rakentamaan sitä luonnonvarojen hyödyntämistä. Varmasti näitä niin kuin hyvin tuli esille, että mikä tahansa aihe, niin se voisi olla tämmöisen verkostokokoamisen pohja, joka sitten sitä kautta haettaisiin ne yhteistyötahot. Ja uskon ainakin, että monellakin tutkimusorganisaatiolla on hyvin suuri halu toivon mukaan myös monella muulla taholla kuin tutkimustaholla tulla mukaan asioihin. No niin, täällä puhutaan sosiaalisesta yrittäjyydestä ja sosiaalisista innovaatioista. Onko yleisöllä herännyt kysyttävää vai vieläkö te olette mukana, seuraatte näitä pohdintoja? Elinalla on tuolla mikki. Aha, siellä on Risto Sulkava. Ole hyvä. Joo, kiitos. Risto Sulkava, Suomen luonnonsuojelun liitto puheenjohtaja. Tuosta Satakunnan hankkeesta täällä mainittiinkin tässä Metsopalveluissa. Siellähän meillä oli piiri aktiivisena luomassa tätä sosiaalista innovaatiota siihen systeemiin. Tässä kuitenkin viitattiin sitten näihin tavallaan sen tuotteistamisen ongelmiin. Se on mielenkiintoinen kysymys. On tosiaan aika mahdotonta määritellä omistajaa mustikan pölyttäjille tai jollekin muulle tällaiselle. Eli tässä on myös vaara, että nyt luodaan tavallaan ekosysteemipalveluilla automaattista mallia, jossa jokainen asia tavallaan maksatetaan jollakulla sellaisetkin palvelut, jotka nyt ainakin suomalaisille perinteisesti ovat olleet joka miehen oikeuksia tai muita tällaisia yleisesti käytössä olevia asioita. Siinä on
on tietysti myös riskejä. Mutta oikeastaan olisin vielä halunnut ottaa esimerkin tämmöisestä laajemmasta sektorit ylittävästä esimerkistä, eli tuolta suopuolelta, johon tuossa vähän aikaisemmin liittyi puheenvuoroja. Suothan on tyypillinen tämmöinen sektoreita ylittävä esimerkki, eli tuottaa oleellisia elintärkeitä palveluita meille, tuottaa ilmastopalveluita, ilmaston säätelyä, vesivarojen säätelyä, tuottaa monimuotoisuusarvoja, virkistyspalveluja ja niin päin poispäin. Mutta miten voidaan määritellä sitten hinta vaikkapa tällaiselle palvelujoukolle? Onko se hinta se, että jos se kaivetaan ja poltetaan, tiedetään, että energiana se tuottaa eniten kasvihuonekaasupäästöjä, eli menettää sen säätelypalvelunsa kaikilta osin. Onko se hinta se, jonka joku, joka omistaa sen suon tällä hetkellä, saisi siitä energiaksi myytynä, vai onko se hinta se, mitä se jollain aikavälillä tuottaisi sitten muilla tavoin, niin siinäpä sitä riittääkin pohtimista. Minulla ei ole ratkaisua siihen, mutta mielenkiintoinen kysymys, miten tämä hinta oikein ja millä lailla tässä tulisi määriteltäväksi? Täällä on monta innokasta vastaajaa. Haluatko Erkki aloittaa? Joo, tässä nousi esille tietenkin yksi sellainen ongelmaryhmä tai teema, joka on varmasti keskeisimpiä, kun tämmöisiä asioita lähdetään kehittämään. Ensinnäkin on minusta ihan selvää, että tämä jokamiehen oikeusperinne, joka on Suomessa hyvin pitkä ja syvä ja rakas ihmisille, niin ei siitä voi luopua tietyllä tavalla. Se kuuluu tähän suomalaiseen kulttuuriin ja se tulee varmasti olemaan vastakin. Mutta toisaalta on myöskin sillä tavalla, että varsinkin kun tämä luonnon käyttöpaine lisääntyy, niin tähän tämmöiset potentiaaliset konfliktit tähän liittyen tulee varmasti lisääntymään. Ja varsinkin jos kuvitellaan esimerkiksi, että erilaisten luonnonarvojen varaan rakennetaan esimerkiksi matkailupalveluita, terveyspalveluita ja muita tämmöisiä palveluita, niin kyllä tämä asia pitää ihan kirkkaan otsin kohdata. Että ei missään maailmassa, ei globaalin mittakaavassa, eikä paikallista ja alueen mittakaavassa, niin mitään semmoisia kestäviä ratkaisuja synny sillä tavalla, että siinä ei ole taloudellista oikeudenmukaisuutta. Ja kun se on se ainoa tapa oikeastaan saada kaikki tahot siihen mukaan. Ja tämä musta olisikin tämmöisen hankkeen yksi tärkeimpiä pohdittavia asioita, mutta kyllä mä itse olisin aika optimistinen, että siihenkin ratkaisuja löytyy. Siis monenlaisia ratkaisumalleja on esitetty ja niitä tutkitaan monessa instituutissa ja laitoksessa. Ja tähän varmasti löytyy ratkaisu ja siihen pitää löytyä ratkaisu. Kiitos. Sitten vielä lyhyet puheenvuorot toisille panelisteille. Tähän vielä lopuksi loppusanat. Niin, nimenomaan tällaisessa kylähankkeessa on olennaista se, että ne kyläläiset itse miettii sen, mitä ekosysteemipalveluja itse elämässään, omassa hyvinvoinnissaan, omissa elintavoissaan hyödyntävät. Ja sitten ikään kuin siitä lähtökohdasta miettivät, mikä näiden ekosysteemipalveluiden merkitys on. Ja ehkä siinä prosessin vaiheessa, kun tästä ollaan edetty jo konkreettisempaa, niin kuin taloustieteelle voi tulla sanomaan jotain ikään kuin hinnoittelumenetelmistä, mutta kyllä tällaisessa kylähankkeessa kyllä sen kulttuurisen merkityksen määrittely on ensisijasta, ainakin minun mielestäni. Mä olen taustaltani ympäristötaloustieteilijä, joten mun tekee mieli tähän Risto Sulkavan kysymykseen vastata, että hinta määräytyy markkinoilla kysynnän ja tarjonnan mukaan, mutta kuten ollaan nyt tässä viime kuukausina nähty, niin se ei toimi myöskään finanssimarkkinoilla, että tuskin se toimii ihan täysin näiden julkishyödykkeiden, eli markkinattomien hyötyjen hinnoittelussa myöskään. Se on, hinnoittelu on vaikea kysymys, kuinka paljon pitäisi kompensoida esimerkiksi tämä kysymys varmasti nousi esiin näissä hankkeissa, että nythän myöskin monimuotoisuudelle ollaan metsähankkeiden myötä määritelty korvausta. Tosin se on tällä hetkellä määräytynyt lähinnä EU-lainsäädännön takia pelkästään puun tuotannon menetysten myötä, että aitoon hinnoitteluun on vaikea päästä. Mut vielä näistä jokamiehen oikeuksista, niin tällä hetkellähän jokamiehen oikeudet ei sinänsä edellytä siltä luonnon hoidolta tai tasolta mitään. Se vaan mahdollistaa pääsyn luontoon. Ja nythän on jo joitain esimerkkejä esimerkiksi virkistysarvokaupasta tai maisema-arvokaupasta,
jossa tämän tyyppisen virkistäytymistä edistävään metsien hoitoon esimerkiksi voitaisiin luoda jonkinlaisia markkinoita. Tässä on ollut hyviä kommentteja, niin en niihin asioihin palaa. Ehkä toi jokamiehen oikeuksissa yksi näkökulma, että kun sitten siitä käytöstä ei ole haittaa lähtökohtaisesti, kun sitä jokamiehen oikeudella käytetään luontoa, ainakin se ajattelumalli on pitkälti se, niin onhan se toinen kysymys se, että kun puhutaan, että meillä on pitkä perinne jokamiehen oikeuksista, niin toisaalta taas sitten kyllä nykyihmiset on aika vieraantuneita siitä, että mikä se pitkä perinne on. Ja voisi vaikka käyttää esimerkkinä Nuuksio, että kun siinä luodaan leiripaikkoja tai tulentekopaikkoja, niin tavallaan, että kun tulenteko ei lähtökohtaisesti varmasti kuulu jokaisen miehen oikeuksiin, niin tavallaan niin kuin silloin, kun siinä on tehty, luotu paikka, niin tavallaan seuraako se käsitys siitä, että minä voin missä tahansa tehdä nuotiopaikan. Ja tavallaan niin kuin tämän tyyppinen keskustelu varmaan tässä tulee käytäväksi myös, että mitä asioita tässä on. Mutta nyt me mentiin tässä luonnonvaroissa hyvin pitkälle tämmöiseen matkailutyyppiseen tai tämmöiseen ympäristöjuttuun, miten sitä ihmiset ympäristöä arvostavat. Mutta sitten taas se toinen puoli, mikä tässä luonnonvarastrategiassa varmaan iso kysymys on, että miten niitä on sitten mineraaleja tai muita hyödynnetään, niin tavallaan se tietysti tässä keskustelussa jäi kohtuullisen kevyelle ja varmaan tulee tietysti tähän projektin tehtävä, ei varmaan niitä asioita ole sivutakaan, mutta jatkotyössä varmaan hyvin tärkeäksi kysymykseksi, niin kuin tuossa alkupään keskustelussa tuli ja puheenvuorossa tuli esille. Kyllä. Nyt yleisöstä on vielä puheenvuoro. Otetaan nopeasti tässä edessä, Elina, vasemmalla siinä. Kevätaurinko alkaa kutsua meitä, eli ihan lyhyesti, kiitos. Joo, puheenjohtaja, kommenttina tästä turvekysymyksestä, se on jo aika monta kertaa vilahtunut täällä tänään. On myös sitten toinen näkökulma näihin soiden käyttöön, kun se tulvatorjunnan arvo, jos sua suojellaan, niin kuin on suojeltu varmaan reilusti yli 1 000 000 hehtaaria, jokaisen hehtaarin turvetuotannollinen arvo on 4 000 euroa hehtaari, kun sen turpeen hinta lasketaan. Ja tosiaan 1 000 000 hehtaaria jo suojeltu, eli aina kun suojellaan suo tai sille ei anneta tuotantolupaa, niin sille maanomistajalle tämän päätöksen arvo oli 4 000 euroa hehtaari. Eli arvoja on monenlaisia, ja tämä on oikein hyvä keskustelu, mitä tästä on käyty ja käydään jatkossakin. Kiitos. Kiitos. Mä luulen, että me päätetään tämä paneelikeskustelu ja samalla koko meidän seminaarimme tähän, eli tässä varmaan paneelikeskustelun aikana on tullut esille, että nämä on hyvin monisyisiä nämä asiat, kun yritetään monta sektoria ottaa päätöksenteossa huomioon ja suunnittelussa. Eli tämä oli nyt todellakin sitten tämmöinen lähtölaukaus uudenlaiseen ajatteluun. Toivottavasti te olette saaneet myöskin virikkeitä tästä päivästä omaan toimintaanne. Ja mä toivotan teille oikein hyvää pääsiäisviikon kello keskiviikkoa ja hyvää pääsiäistä. Kiitos kaikille osallistumisesta.